Ei saatana. Täydellinen itku. Niinku. Ai. Aura. Laitoit sä just ton laamapaidan tolleen niinku lappu eteenpäin tohon kaulalle. Mitä jos laittaisit sen laamapaidan saman tien vaikka sun päähäs? Tai mitä jos laitettais se laamapaita jaloista päälle? No niinku housuiksi. Laita se housuiksi. Ja nyt kun sä oot laittanut sen tolleen jalkoihin, niin mitä jos käytäis naapurin Isojanikalle näyttämässä, kuinka hyvin me osataan täällä pukea päälle. Käy näyttämässä sitä naapureille. Aura, kävit sä just naapureilla näyttäytymässä? Pelkkä laamapaita päällä.